Tässä videossa mä esittelen teille mun calisthenics-tarvikkeet halvimmasta kalliimpaa. Let's go! Eli ekana tämmönen kuminauha, ilmanen. Toinen kuminauha, 395. Tulee Erkka, 399. Mä käytän sitä, jos mulla tulee jotain rakkoja käsiin, niin sit mä opistan Erkkaa. Tulee taas kuminauha, 595. Sitten tämmöstä kalkkia, niin 995. Sitten tämmöset puiset pienet paralleetit, ne oli joku 10, jos muistan oikein. Sitten taas kuminauha, 12,99. Sitten tämmönen rulla, joku 15 €. Seuraan tulee tommonen joogablokki, 15,90. Sitten tämmönen foam-rulla, 15,95. Titan Lifein hyppynaru, 20. Ja sitten tulee tämmönen taas kuminauha, 25 €. Ja sitten kalliimmat korkeat paralleetit, ne oli 120 ja sitten myös XXL:stä ostettu. Ja loppuhinnaksi tuli 258,72 €. Rehellisesti mun mielestä ei ole paha hinta näille kaikille tavaroille. Ja kommentoikaa alas, mitä haluatte nähdä seuraavassa videossa.